Iltaa vaan. Taas tässä telkkarin äärellä olohuoneessa. Joo. Tänään on käyty Toivakassa katsomassa Hippi Jeesus -maalausta ja muita enkeleitä katossa. Olipas mielenkiintoinen paikka. Se olisi ollut ulkoapäinkin hieno se kirkko, mutta se on nyt huputettu, kun siellä tehdään seinä- ja kattoremonttia. Mutta sisälle pääs katsomaan niitä maalauksia. Ne on siis tehty vuonna 1973. Ja en nyt muista sen nimeä, joka teki nämä maalauksen, mutta aika mielenkiintoinen hippi Jeesus raidallisine pöksyineen ja hienot pystyraidalliset leveälahkeiset pökät jalassa ja punainen takki ja punainen viitta ja valkoinen tukka ja musta parta. Ja enkeleitä oli joka lähtöä. Kiinalainen enkeli ja romaani enkeli ja egyptiläinen enkeli ja mitäs vielä? Monenlaisia. Joo, no se oli semmonen reissu se. Sitten oli meillä bänditreenit ja aika monta puuttu, että oli vähän semmoiset rauhallisemmat treenit. Tai siis pienemmän porukan. Pitäisiköhän mun joskus tehdä video johonkin muuhunkin kelloaikaan kuin tälleen iltamyöhällä, kun aina yhtä väsynyt. Nytkin meinaa silmät mennä kiinni. Kattokaa, miten hieno banaani mulla kasvaa tässä. Laitoin sen tonne ikkunalta tonne lattialle, kun se kasvaa aika hurjan kokoiseksi. Aika hieno. Ja tomaatit siellä kasvaa. Vein taas pari pihalle, koska ne ei tehnyt mitään tässä. Noin paljon olisi kukkia tulossa, kun ne pitää vähän ravistella, että ne pölyttyy täällä. On siinä tulossa, kun nyt vaan punertus. Mutta semmoista, se on hampaitten pesuaika. Mullakin aina telkkari päällä, mutta en mä kuitenkaan katso sitä. Mä katson aina videota. Joo, tässä vielä. Täällä on vähän pimeetä. Kissa tuli sisälle. Sieltä tuli yksi. Sieltä tuli toinen. Sitten pestään hampaat. Pysyköhän siinä. Aina samat rutiinit. Ei pysy. Vähän siinä ja siinä. Kunhan ette heiluta, niin pysy.
Kaan tukkakehältä. Onpa rasvainen tukka. On pesuaika, huomenna saunailta. Katsokaapas, siinä on mun peti. Eli joogamatto ja lakana. Ja pussilakana on vielä peittona. Viime yönä oli vähän viileetä. Piti laittaa villasukat aamusta jalkaan. Mutta silloin olikin ikkunat raollaan. Ja me nytkin laitetaan se hetkeksi ainakin raolleen. Niin. Ihana peti. Aika simppelin yksinkertainen. Mutta jostakin syystä mä tykkään nyt kyllä nukkua tässä lattialla. En tiedä miksi, mutta se vaan tuntuu jotenkin tosi hyvältä tämmönen kova. Joo, eka kerran kun mä nukuin tässä lattialla, niin siis mullahan oli siis 2 joogamattoa päällekkäin. Sitten mulla oli siinä tuo lampaan talja. Sitten makupussi, eli paljon pehmeämpi kuin mitä se nytten on. Mutta joo, ekat pari yötä oli aika kauheita. Mutta sitten siihen tottu ja sitten mä otin lampan taljan pois. Sitten mä otin vielä sen toisen joogamaton pois. Niin, ja nyt tämä makupussi on autossa, että tässä nyt on vaan tämmöinen ohut lakana. Tai oikeasti tämä ei ole edes lakana, tämä on oikeasti verho, mutta tämä on älyttömän mukavan tuntunen, kun tämä on varmaankin pellavaa, luulisin. Mutta niin. Joo. Eikä tämä nyt tunnu enää kovalta. Tai siis tämä tuntuu mukavan. Ja musta tuntuu, että mun selkä tykkää ja joo, no jossakin vaiheessa mulla on ollut lonkat vähän kipeät, että niinku, jos nyt olisi semmoinen tilanne, niin sitten ei ehkä lonkat tykkäisi niin näin kovasta, mutta nyt mulla ei ole ollut niissä kyllä mitään ja en tiedä auttaako tuo. Mikä on hip opening? Hip on siis lanne. Lantio. Semmoset avaavat liikkeet. Siis kun venytellään noita lonkkia auki. Niin. Joo, tai en minä tiedä mikä se on. Kai nekin auttaa. Vai onko se ollut jotakin hormonaalista juttua sitten? Että välillä oli lonkat kipeänä, en tiedä. Silloin ainakin kun oli raskaana, niin. Silloin oli lonkat joskus kipeät, kun nehän alkaa liitokset vähän löystymään, niin se valmistautuu vähän
niin kuin koitokseen, niin silloin oli lonkat kipeät kyllä. Joo, tämä ei ole tarvinnut kastella kyllä kesäkurpitsoja, tuli niin paljon vettä hirveästi, sato koko päivän, eli hyvä, varsin hyvä juttu. Mutta en tiedä, mitä niistä kesäkurpitsoista keksii, kohta alkaa jo kyllästyttää ja niitä tulee aika paljon. Hetkinen. Nyt on tämmönen oikein Beach Project -valaistus. Joo, että tuota. Ei, tämä nyt ei ollut ollenkaan hyvä valaistushetki. Oletteko nukkunut lattialla? Tietysti jossain leirillä tai kyläpaikassa. Siskon Peti laitettiin aina, kun meni johonkin kyläilemään, niin saattohan siinäkin olla semmoinen kunnon pehmonen patja, mutta leirillä. Tietysti jos on teltassa nukkunut, niin saattanut olla vähän. Mutta se on tuntunut hyvin ilkeältä näin niin kuin äkistään, koska mutta näin totuttelee tähän, niin voi nukkua kyllä oikeastaan missä tahansa ja ei tunnu ollenkaan huonolta. Nyt se meni sitten väsymys ohi, kun tähän tuli. Niinku kummallista. Äsken väsytti kauheasti ja nukutti, mutta joo. Minkähän tykkää mä Vanhasen Markon uudesta videosta ja jos sitten oot tilaajia, niin tilatkaa, niin päästään syömään grilli, mitä se oli, ripsejä. 100 tilaajaa tarvittais, niin tulis 22,000 täyteen. Joo. Joo, kyllä. Vaihdoin lennossa yöpaidan. Katsokas, mulla on tämmösetkin hienot kortit. Tästä lukee orakkelikortit elämän muutoksiin. Katsotaanpas, mikä nyt on tämänhetkinen tilanne, mitä nyt pitäisi heti tuli sieltä yksi kortti. Sieltä haluaisi tupsahdella kaikki. Se on jännä siinä lauluhommassa, niin miten jotkut biisit tuntuu niin helpolta laulaa ja toiset taas sitten on jotenkin älyttömän rasittavia laulaa. Tuntuu, että koko ajan on siinä rajalla, että meneekö se hyvin. Kai se vähän riippuu siitä korkeudesta ja
Niin. En tiedä. Jotkut pistit on vaan älyttömän ihania, kun on. Siis puhun näistä meidän Kurkiauran biiseistä, että jotkut vaan menee ihan älyttömän hyvin ja toiset taas on vähän työn takana. Ja rasittavia laulaa. Kai ne on sitten vähän niin kuin väärää korkeutta itselle, että mutta kun ei siihen välttämättä aina pysty vaikuttamaan, kun porukassa lauletaan, niin se on vähän semmoista. Mutta mikäs nyt on tämänhetkinen kortti ja mitä nyt pitäisi tietää? Mitä pitäisi tietää tällä hetkellä? Aha, moikka, mitä? Katsotaan, mikä se ensimmäisenä tuli, tämmönen kuin menneisyydestä parantuminen. Sepä se. Sehän tässä on ollut pinnalla. Muistot. Muistojako ne vain nyt onkin sitten? Olet vahvempi kuin tiedätkään. Raha-asiat. Kyllä, ne on aina mielessä. Motivaatio ja päätökset. Motivaatio on vähän ollut hukassa. Kyllä mä tein vähän sitä sun tätä. Kavereita pitää olla. Ne saa vähän ajatuksia muualle. Ja minä erehdyin taas soittamaan yhden kerran ja sitten toisenkin kerran. Ja yhtä tyhjän kanssa. Mutta katsotaanpas vielä tarotkortit. Mikäs nyt olisi? Mitä pitäisi tehdä nyt tällä hetkellä? Tässä lähipäivinä. Mitä pitäisi nyt oikein tehdä? Neuvokaa minua, kiitos. Neuvoja kaivottaisiin. Oho, nyt tuli vähän liikaa. Ei niin paljon neuvoja kerralla tarvita. Mutta neuvoja kaivataan. No, katsotaanpas nämä nyt ensin. Täydentyminen. Sauvat 4. Lujuus.
sauvat 9. Otetaan vielä vähän lisää neuvoja. Kiitos. Lisää neuvoja. Meidän tuli iso pakka. Neuvoja. Kiitos mulle. Antaisitko neuvoja? Otetaanpas tämä koko kasa, kun se nyt haluaa työntää sen. Onnellisuus, maljat 9. Taito. Tappio, miekat 5. Menestys, lantit 6. Ja miekkojen prinsessa. Tässä olisi eka oli, että täydentyminen sauva. Eli uuden alun mahdollisuus. Jaha. Vanha täytyy saattaa päätökseen ennen kuin uusi voi alkaa. Vastakohtaisuuksien välinen ristiriita täytyy ratkaista tavalla, joka vie sinua eteenpäin tielläsi kohti korkeinta päämääräsi. Ihmissuhteessa oleva jännite voi olla myönteistä, jos molempien osapuolen yksilöllisyys otetaan huomioon ja sitä kunnioitetaan. Jaha. Oletko valmis hyväksymään kumppanisi sellaisena kuin hän on? Olen, mutta se ei minua. Nyt on hyvä aika selvittää ja ratkaista välillä olevat asiat, mutta kun toinen ei halua. Vanhan loppuun saattaminen vapauttaa minut aloittamaan uutta. No sehän tässä vähän on, just kun on jätetty tähän niin kuin odotuskannalle. Sauvat 9, lujuus. Olet keskellä tapahtumaketjua, joka aikana löydät todellisen lujuutesi. Jaa. Tiedän yhä selvemmin, kuka olen. Aha. Eli tämä nyt on tullut tämä tapahtumaketju sen takia, että minä löytäisin itseni. Maljat 9. Onnellisuus. No sehän ei kuulosta ollenkaan huonolta. Ylitse vuotava rakkaus, hyvä ilosilmaus. Enemmän kuin pelkkää sympatian tunnetta, kokonaisvaltaisesti koetusta ilosta syntyy valtava onnellisuuden tunne. Tämä hetki on tänä harmonia sisäistä iloa. Joo, onnellisuus on luonnollinen olotilani. Niin. Joo, kyllä se. Kyllä, se vähän niinkin on. Taito 14. Luo voima. Liikaa tekstiä. Taidon kortti merkitsee haastetta katsoa sisäänpäin.
vastakohtien yhdistämisen tässä vaiheessa sisäinen muutos ei lainkaan siirrä ulkopuolelta tulevia sysäyksiä tai paineita. Löytääksesi kätketyn kiven timantin, sinun täytyy katsoa sisäänpäin. Olen luovien energioiden käytössä oleva avoin kanava. Joo, niin olenkin. Miekat viis, tappio. Tässä näistä sitten syntyy yhdessä, kun on tappiota ja onnellisuutta ja taitoa. Ja mikä se oli miekat? Mikä? Pitone. Tappion tai menetyksen pelko. Tuskallisten tilanneiden tai kokemusten pelkoa. Olet nyt valmis ymmärtämään tappion pelkosi. Joo. Pelko on luonteeltaan irrationaalista. Se ei välttämättä heijasta todellista tilannetta. Jos pelkäät huomatessasi, että et enää hallitse asioita, muista, että tunne asioiden hallitsemisesta on vain harhaa. Pelkojesi näkeminen, ymmärtäminen, hyväksyminen sekä niistä irti päästäminen vapauttaa sinua. Joo. Kyllä mä tiedän. Mulla on joku semmonen hylkäämisen pelko. Sehän tässä varmaan aina aktivoituukin sitten. Lantit 6. Sitten tulee menestys. Otetaan menestyksesi vastaan avoimesti. Itseni hyväksyminen ja itseluottamuksen on avain todelliseen menestykseen. Nikkujen prinsessa. Pilvistä selkeyteen, mielialojen hallinta, kapina. Edustaa uutta älyllistä selkeyttä ja karvistelee kaikkia. Uudistuminen. Vanhojen ihanteiden alttarit tuhoutuvat. Sitten tulee selkeys. Prinsessa on päättäväinen ja hyökkäävä. Hän on myös käytännöllinen, etenkin ristiriitaisissa tai paradoksaalisissa tilanteissa. Miekkojen prinsessa edustaa äärimmäisen kapinallista ihmistä, jota ei pelotella sen enempää lailla kuin pyhillä arvoillakaan. Prinsessa kapinoi totuuden, avoimuuden ja selkeyden nimissä. Siksi hän on valmis tuhoamaan kaiken, mikä on tukahduttava ja estää kokemasta elämää täydesti. Tähän kuuluvat myös moraalisäännöt. Prinsessan tukahduttamiselle sanoma ei nousee siitä, että hän todella sanoo kyllä itselleen ja olemassaololle. Voimme verrata hänen toimiaan siihen, kun Jeesus heitti rahanlainajat pois temppelistä. Ajatuksesi ja näkemyksesi saattavat ajoittain tuhota pyhiä alttareita. Ole uskollinen todellisille ihanteillesi ja älä anna mielialoisi saada valtaa itsestäsi. Ja älä anna itsesi hautautua ilmassa lentäviin jätöksiin, joka tarkoitti siis näitä tunteita ja mielialoja. Joo. Tunteet ja mielialat ei siis oikein ole hyvä juttu selkeydelle.
Niin kai se on. Niin vähän hämärtää semmoista. Pitäisi lukea uudestaan. Mä unohdin jo kaikki, mitä sinä sanottiin. Muuta kuin selkeyttä ja... Kapinaa. Totuus, avoimuus ja selkeys. Niin. Sehän olisi kiva. Mitkähän moraalisäännöt? Millaisia vanhoja alttareita elämässäsi ja ympäristössä on tällä hetkellä? Onko sinulla rohkeutta tuhota niitä? Ei mulla mitään alttareita ole. Mutta sinne tarkoitettiin sitä. Varmaankin niitä moraalisääntöjä ja... Hyviä alttareita. Niin. Ei, minä en jaksa miettiä. Pyhiä alttareita. Ei mulla mitään pyhiä alttareita olemassa. Selkeys olisi kiva. Selkeys on selkeätä. Eikö selkeästi sanottu? Mutta joo.